Terve Jaakko. Terve. Lähettäisikö me käymään Kauhavalla? Kyllä, tässä. Sitä minä tässä odottelin, että lähdetään Kauhavan reissuun. Silloin kun Kuningasmetsurikirja ilmestyi syksyllä 2019, mehän puhuimme, että tulen sitten itsenäisyyspäivänä noutamaan sinut Lappeenjärveltä meille Kauhavalle kotiin. Kyllä, minä sen muistan niin, että sitten tulo kun itsenäisyyspäivä, niin tulet hakemaan mut sitten sinne, että juhlitaan siellä keskenään. Joo, ja sitten syömme ja sitten juodaan kakkukahvit ja muistellaan Kuningasmetsurikirja. Tekoa. Sehän oli meille molemmille melkoinen urakka. Kyllä, siinä sai muistella aika lailla niitä tapahtumia, mitä on elämän varrella sattunut. Ja, että kyllä siinä oli niin kuin kovaa työ muistella, mutta kyllä ne tuli mieleen aina. Joo, mutta sitten sinä sairastuit silloin aika pian kirjan ilmestymisen jälkeen ja joudut sairaalaan. No joo, siinä tuli semmoinen sairaskohtaus sitten mulle yllättäen, että ei sano ottaa ollenkaan. Sitten seuraavana vuonna tuli korona ja koronarajoitukset ja... No joo, se oli just, että sitten koronat tuli siihen vielä päälle moneksi vuodeksi. Seuraavakin vuosi meni 21 samalla lailla, että... Joo, näin meni, että oli vielä viime vuonnakin oli se, että ei voinut vielä pitää sitä. Mutta nyt tänään nuo asiat on takana ja me olemme matkalla Kauhavalle. Joo, nyt mennään Kauhavalle sitten, että kolme vuotta yli on mennyt. Mäpäs aukasen sulle tuosta ovea kuule. Joo. Pääsetkö sä siitä? Kyllä. Tää on ongelmaa. Joo, kyllä. Joo. Nyt ollaan täällä Kauhavalla ja me syötiin tuossa. Mutta mitäs sulle Jaakko oikein kuuluu? No kyllä, tässä ihan hyvä, että on tervehtimään päin on hyvin, että pääsee nyt jo vähän niinku näillä kainalosauvoilla, taikka näillä kyynärsauvoilla jo hyvin kävelemään, kun on vähän niinku harjoitellut, että, mutta eihän se semmoista ole vielä niin, että pystyisi oikein ilman niitä lähteä kävelemään. Sehän on kiva kuitenkin, että kyynärsauvojen kanssa pääsee. Niin, että jos se vielä menisi, että pystyisi vielä ilman niitä kävelemään, niin silloinhan kaikki olisi hyvin. Niin, sä kerroit, että sä olet siellä fysioterapiassa, että sitä treenataan sitä. Että jos se kävelypalautus? Meillä on joka viikko aina jumppaa sitten on siellä, että on kaikenlaista liikkeitä tehdään sitten siellä, niin että minunkin on niin kuin käsien liikkumiset ja jalat niin on kohentunut. No sehän on kiva kuulla. Minkälainen paikka se Maijala oikein on? Hyvä paikka niin kuin sillä lailla, että on ruuat, kaikki on valmiina, ettei siellä tarvitse itse laittaa ja siellä on kaikki saunat ja pestään ja siellä on kaikki viimeisen päälle hyvää, että ei ole mitään moittimista. No, hyvinkö sä siellä yöt nukut? No ihan hyvin saan nukuttua, että ei siinä ole nyt, ainahan siinä joskus menee huonommin yöt, mutta voi sanoa, että ihan hyvin. Lappajärven kunnan hyvinvointivaliokunta myönsi sinulle Jaakko tässä juuri kulttuuripalkinnon vuodelta 2022 ja kuntalaiset sai tätä ehdottaa ja ne oli olleet sitä sitten kovasti sitä mieltä, että se kuuluu Jaakolle. Siinähän oli siinä palkinnon perusteena se, että tietystikin se sun mittava voimailuura, metsätyöura, sä oot ollut siitä paljon julkisuudessa ja videoita tehnyt ja sitten myös tämä Kuningasmetsurikirja, joka on tuonut huomiota Lappeenjärvelle. Eikö se näitä perusteita ollut, minkä takia se sai? Joo, kyllä se oli niin, että kun sitä piti esitelmä sitten tämän palkinnon saannista, niin siihen kuuluu nämä kaikki, nämä kirja ja sitten tämä työ ja sitten tuo voimailu ja tuo. Siihen kuuluu monta perustetta sitten siihen. Myös Lappajärvi seura on päättänyt palkita sinut tänä vuonna ja miltä se tuntuu, kun sua on näin huomioitu monella tavalla? No kyllä se on niin suuri yllätys, että nyt kaksi palkintoa tuloa näin itsenäisyyspäivänä. Tienoilla, että tämä oli melkoinen yllätys minulle. Että jos voinut ollenkaan ajatellakaan, että nyt näin voisi tulla käymään. No joo, laitetaanpa itsenäisyyspäivän kunniaksi kynttilät palamaan.
Eikö sä Jaakko ole sanonut, että sä aina itsenäisyyspäivänä oot, silloin kun asuit itseksesi, niin sä aina kynttilät sytytit? Kyllä ne tuli. Ne oli näitä ettei ne ollut sähkökynttilöitä, että kyllä ne oli oikein näitä perinteisiä kynttilöitä. Tässä tämä kirja nyt on Kuningasmetsuri ja aikamoinen homma se oli silloin, kun me sitä tehtiin ja muisteltiin. Ihmeen hyvin sä Jaakko aina muistit, kun me valittiin joku tietty ajanjakso ja päivä ja vuosi ja niin poispäin, niin se hirveän hyvin muistit aina, mitä se oli tapahtunut. No joo, kyllä ne muistissa silti pysyy, että ei niitä aina, että niitä tuli sitten aina, kun metässäkin oli, niin työlomassa aina muisteltua, että mitä oli. Ja sitten eilispäivänä eilisajalta kirjoitettu, niin aina muistelin niin kuin uusia asioita. Tämä kirja kun tehtiin, niin sä muistelit puolen vuoden aikana, runsaan puolen vuoden aikana, koko elämässä aika lailla tarkkaan. Joo, kyllä siinä niin kuin ne ihan tärkeimmät, tietysti pienempiä yksityiskohtia tein niin, mutta kyllä ne ihan tärkeimmät tuli ihan, että ne pystyi muistamaan. Ja joutui vähän miettimään, että ei ne sieltä niin kuin yksi, kaksi tullut esille aina. Että... Joo. Mukava Jaakko, että pääsit käymään täällä. Tuossa pöydällä on sulle pieni lahja minulta ja Marketalta. Siinä on kuusia siinä lahjapaperissa. Kuningasmetsurillehan se hyvin sopii sellainen. No joo, kyllä se sopii, kun niitä on paljon vaihtunut sitten, että kiitoksia oikein paljon lahjasta. Kiitos ja hyvää joulua myös. Samaten hyvää joulua teille kummallekin.